Morjesta tiskiin. Se on Turo täältä Susiryyhää Karagelta ja tänään täällä olisi semmonen homma meneillään, että mulla laukesi tuo tämänlainen osa tuolta koneen sisältä. Tää on siis vetotappi. Tuolla on painelaakeri. Tää on vanha osa, mutta on tuntureissa vähän tällainen tyyppivika, niin laukesi se tuolta koneen sisältä ja mä oon nyt ajanut melkein viikon ilman kytkintä tai jotain sinne päin. Ja nyt mulla olisi uudet osat tullut vihdoin, niin mä ajattelin ne vaihtaa. Elikkäs mulla on täällä mopo kallellaan, paketti on tässä. Siellä on toivon mukaan jo puuttuvat osat. Ja mulla on lohkoruuvikki jo auki, että no niin, eli tässä olisi tää osa niin kuin nyt ja näyttää kyllä aika hyvältä. Ei siinä mitään, ja sitten olisi myös tää mutteri tähän päälle, joka on joskus tippunut. Joo, täällä tuli tämmösiä ilmapalloja näköjään samalla kuin tilassa. Kyllä. No joo, ei kun vaan asentama. No niin, nyt ollaan saatu tuo Seeger-sokka pois tosta, niin nyt tulee damage-checkiä. Tää lautanen nyt tulee vielä käyttöön, se on hyvä, mutta ei saatana. On kyllä vittu hyvään kuntoon päästä. Milläkään mä saisin nuo loput tuolta pois ilman, että ne leviäisi koneeseen. No, katsellaan. No niin, nyt on mopo tässä vaiheessa, eli mä oon saanut sinne ton kytkinlaakeri uuden ja tapin ja mutterin. Ja tämänkin on säätänyt. Nyt on kytkin niinku säädetty itse asiassa ihan kokonaan täysin, mutta tuo Stefan vähän vuotaa. Ois uusi siihenkin, mutta niin. Mun pitäisi laittaa nyt tää Lugitsin tappi tosta mutterista läpi vaan, niin sitten se olisi ready to go. Eli, tai no niin, tuo mutteri vielä. Mun piti tää kytkinlautanen ihan, täältä ei mennyt millään tulla tai täältä ei tullut vanhaa laakerin, mikä onkaan ulkokaarta pois, niin mä vaan tein semmosen tempun, että mä käytin sen laakerin lautasta, jonka mä näytin tuossa alussa, eli tää on aivan hirveässä kunnossa ja tää oli siis suoraan ajosta. Ja nyt varmaan jos mä teen tälleen, niin nämä laakerit, joo no niin, sieltä levis. No joo, mutta mä laitan ton kiinni ja käyn sitten vähän testailemaan ja kerron kokemukset.